No niin, hyvää päivää, meikän katselijat, tänään tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille totuus etsivän yhden miehen vieroitushoidosta. Ja mä toistan tän teille, kun te kuitenkin jo unohditte tietenkin sen. Kun te ootte niin kamoissa, mä toistan tän vielä uudestaan. Kuunnelkaa tarkkaan, mä oon yhden miehen vieroitushoitola, jossa haluut irti huumeista tai alkoholista. Niin mä sanon sulle, että mul on uudenlaisia metodeita. Mä käytän hypnoosia niin kuin Milton ei Erikson konsanaan. Tiedätkö sen jävän, mitä se sano yhelle tyypille, joka oli hitto alkoholisti? No se sano sille, että susta tulee keisari.